Niin, Jumalan armoa ja rauhaa teille kaikille. Minä otin tällaisen repun mukaan, kun tämä on niin kauhean arka tämmöinen, mikä on hyvin kallis. Mutta Jumalan sana sanoo, että me olemme Jumalan lapsia, eikä vielä tiedä, mitä meistä tulee. Se on sellainen arvoitus, mutta sitten sanotaan, että me tulemme hänen kaltaisekseen. Ja hänestä taas sanoo, että hän on täynnä armoa ja laupeutta. Tuleeko meistä sellaisia? Kyllä näin on luvattu. Että meistä tulee sellaisia, että me olemme täynnä armoa ja laupeutta, myös niin kuin Jeesus. Koska me tulemme hänen kaltaisekseen. Lapsiasema, niin kuin veljenikin täällä jo viittasi ja sanoi, että silloin kun me olimme lapsia, niin siitä minä nyt kans paljon puhun. Siitä kun me olimme lapsia, sellaisia pieniä, täällä on ollut niin ihana pikkunen poika, kun se on tuo Laura. Sijaisäiti täällä usein ollut, nyt hän ei ole täällä, mutta olemme saaneet ihailla sitä pientä poikaa ja myöskin siinä oli sitten toinenkin lapsi mukana. Ja meillä kaikilla on oma lapsuus ja me muistelemme kyllä varmasti monta kertaa niitä lapsuuden aikoja ja niitä kuinka silloin oli. Meilläkin oli silloin siinä pienessä mökissä, niin äiti oli sellainen meillä, että hän vähän niin huolehti siitä, että me kuulemme Jumalan sanoja. Ja hän myöskin siitä puhui ja kertoi. Eli ihan sillain, mä muistan ihan pieni poika, pieni ja se on alle kansakouluikäinen. Kun me olimme silloin sodan lapsia, kun me synnyimme, niin Jormakin 39 ja minä sitten 37 jo synnyin ja sitten vielä on 40 vuonna sisko syntyi ja vielä yksi poika 42 vuonna. Että ne oli kaikki niitä sodan aikaisia lapsia meillä ja se oli sitä aikaa, että pommikoneetkin kulki sitä meidänkin ylitse. Venäläiset pommikoneet ja ryssäverhot oli ikkunoissa ja se oli sitä aikaa. Vaikka se varmaan ollut, ettei se paljon se tuikku siellä olisi valoa näyttänyt ulos, vaikka ei se olisi ollut mitään verhoja lasis, kun niin pieni mökki ja pieni tuikku palosi ja jossain, että juuri näki toinen, ettei päin käy. Tämmöistä oli se lapsuus. Ja siitä mulle tuli sellaisia ajatuksia. Ja sen takia minä Markulta sitten pyysin, että annappas mulle tämmöinen Huttusen laulukirja tuolta. Ja mä tuli mieleen, että mun siellä on se laulu justiin. Ja täällä on tämä, mutta olkaa rauhallisia, en minä laulaa. Minä luen näitä sanoja vaan täältä. Mutta olemme monta kertaa näitä laulaneet. Aikanaan, kun Heikkilän Ilona oli kuoron johtajana meillä ja me lauloimme tätäkin laulua vuosikausia. Kauan. Tämä mulla kallis kirja on, vaikka vanhentunut jo. Se voidaan nähdä tästä kyllä, että se on vanha. Sinne ei ole kansia, eikä se ole paljon muuta kuin keskellä enää on. Se on äidin raamattu ja tämä on Uusi testamentti ja muutamia ja näitä psalmia, taikka niitä sanotaan täällä. Psalmeissa niin on näitä psalttaria. Se luonnon psalttarit on täällä nimenä psalmeilla.
Mutta tämä kallis kirja, kun minä sitä lueskelin, mä oon lueskellut ennemminkin ja se on niin sellaista hienoa kirjoitusta, että siinä on monta kirjaintakin, kolmekin eri kirjainta on S-kirjaimia, eri mallisia. Ja siinä on välissä sitten vähän sellaista vaikeaa, että mikä se sana sitten on. Mutta se on semmoista. Mutta tämä, joka johdatti tähän, niin on tämä, mulla kallis kirja on, ja vaikka vanhentunut jo, niin se jatkuu onnellisen ajan muisto rakkaihin. Varhain lasna ollessain äidin siunauksen sain, kun hän kertoi Jeesuksesta armostaan. Toinen säkeistö on, siitä luki äitini, kuinka Jeesus rakasti. Lapsia hän siunas, kärsi kuoleman. Äiti surun kyyneleet kuivas lapsen silmien. Kertoi meille autuudesta taivaan. Kolmas säkeistö on, päivät rakkaat kulki pois. Niitä unhoittaa en pois. Nyt on muistonani sana Raamatun. Herran tahdon siitä näin. Sana johtaa elämään, kotiin taivaalliseen, tiellä taistelun. Siunaten muistelen äidin raamattua sanaa Jumalan. Yhä kalliimmaksi vain mulle käyt sä matkallain. Kerran johdat minut kotiin taivahan. Aamen. Tällainen kaunis laulu on äidin Raamatusta. Siellä monta kertaa siellä pienessä mökissä, muistan ihan selvästi, minä jo osasin vähän lukea. Kun olin vaan koulua käynyt, niin se täytyy olla joku semmoinen 1940, joku 5 tai 6 vuosi niillä vaiheilla. Äiti loi tapana kerätä meidät lapset siihen olohuoneen tai mökin huoneen pöydän ympärille. Ja meitä oli nakotti siinä sitten ympärillä, äiti oli yhtenä. Ja meillä oli sellainen kirja kuin Roseuksen, joku Roseuksen päivähartauskirja. Niitä oli 2 semmoista mustaa kirjaa ja ne oli siinä pöydällä ja äiti sitten, niin ensinnä tietenkin äiti luki kanssa siitä aina päivän tekstin ja siinä oli aluksi ensinnä Raamatun kohta ja sitten oli aika pitkä selitys sille Raamatun kohdalle ja lopuksi oli sitten rukous vielä siellä päällä, lopuksi. Ja kun me opimme lukea, niin äiti pisti meidät kanssa lukea siitä aina sen päivän tekstin. Ja me olimme kaikki siinä sitten vanhin poika, joka oli mua 5 vuotta vanhempi. Se oli sellainen, että se lähti aina pihalle, se ei ottanut siihen kantaa ollenkaan. Mutta ja sitten toiseksi vanhin, niin minä muistan, että Asko niminen, joka myös on nyt tuolla Jumalan tykönä siellä, paratiisissa. Hän on siellä. Ja hän oli silloin Ruotsissa, kun hän oli lonkka sellainen, että se oli siis mennyt paikaltansa pois ja hän tarvitsi hoitoa ja siihen aikaan vietiin näitä sodan aikaan, niin lapsia vietiin Ruotsiin ja siellä sairaalaan ja hän oli siellä sitten useamman vuoden. Sen sodan ajan, sodan jälkeen se joskus hän tuli sieltä sitten tuotiin kotiin. Mutta me kaikki muut oltiin siinä
pöydän ympärillä ja luettiin sitä Roseniuksen sanaa, päivähartauskirjaa. Että äiti piti huolen siitä, että me saimme kuulla Jumalan sanaa, kun hän itse oli jo ihan tyttösenä tullut uskoon. Ja vaikka hän sitten kyllä otti maailman miehen miehekseensä, mutta näin siinäkin sitten kävi. Loppujen lopuksi, niin kuin Jorma kertoi, että myöskin isä tuli uskoon ja ihan niin valtava on usko, että minä en oikein osaa edes sitä sanoa. Se oli niin täydellisesti. Siitä kertoo yksi sellainen tapaus. Me käymme silloin, olisiko se ollut 79 joulukuusta, oliko 80 tammikuussa joskus, niin mentiin taas kattoon. Isä oli silloin vielä siellä, sanottiin alatuvaksi. Se oli äitin kanssa siellä ja me mentiin sinne sitten ja katsoo taas isä ja äitiä. Niin äiti siinä sitten sanoi, että me pestiin täällä valkopyykkiä isän kanssa. Meillä oli pyykkipäivä, näin se sanoi. Meillä oli kova pyykkipäivä ja sanoi, että sitten ja valkoista tuli, yllä tuli puhdasta. He olivat kumpikin kertoneet toisillensa sitten ja pyytäneet anteeksi toiseltansa ja samoin Jumalalta. Kaikki nämä, mitä on erehdyksiä ollut. Ja se oli pyykkipäivä oikein. Ja siitä tuli pyykki puhdasta, niin sanotaan, kyllä tuli niin puhdasta, että ei ole mitään. Ja se jäi mun mieleeni tänne ja ajatusmaailmaani. Ja teki myöskin siellä sellaisen ihmeellisen teon, että minä kans tesin omat pyykkini puhtaaksi. Ihan täydellisesti. Ei ole, onko vuotta, pari vuotta. Edellistä vuonna, kun mahtoi olla 20 mahtoi olla. Minä tein samanlaisen. Ja voi kuinka tuli hieno olo. Kaikki meni. Ne, kun nimesin ne, minä nimesin ne synnit. Oikein nimellä. Ja pyysin anteeksi. Pyysin Eilalta anteeksi ja Jumalalta anteeksi ja kaikilta. Ja tuli puhdasta. Kyllä kannattaa nimetä synti oikein. Jotain on sellaisia syntejä. Minä ymmärrän sen, että ei niitä oikein voi nimetä, mutta Jumalalle niitä voi nimetä. Sanoo, että minä Jumala sinulle sanon tämä, kun en minä muuten voi sitä ilmaista. Ja kyllä minä uskon, että siinä myöskin puhdasta tulee. No me olimme siellä yhdessä äitin kanssa siinä ja luimme Roseniusta. Ja se on jäänyt niin minun mieleeni se, että kyllä sieltä jää lapsen sydämiin ja sieluun ja tänne elämään, siitä jää sellainen, kun lapsena kylvetään siemen, niin se varmasti jää sinne, vaikka sitten annetaan, kyllä Jumala antaa vähän löysiä aika paljonkin joskus. Että maailmaan minäkin menin, mutta aina oli sellainen pohjalla, että ei tämä ole oikein. Ja siitä sitten syntyi kans se, että todellakin silloin vuonna 80 keväällä silloin saimme tulla todellakin Jeesuksen ristin juurelle, mennä ja saada synnit anteeksi.
Se on äärettömän tärkeää. Ja eilen justiin tuli mieleeni, että minä olin 43-vuotias, kun minä tulin uskoon. Ja ensi vuonna tulee täyteen 43 vuotta, kun minä olen ollut uskossa. Että tulee se sellainen, että on sentään yhtä paljon ollut uskossa kuin sitten, paitsi tietenkin ne lapsen. Mehän olimme silloin, käytiin, silloin oli Laaksosen Eero siellä koulu, meidän koululla ja siellä oli kokous. Ja me oltiin siellä kanssa ja äiti oli ja minä ja Jorma oltiin. Minä muistan, ei meitä muita ollut kuin 200, me oltiin ja äiti. Ja Laaksosen Eero piti puheen siellä ja Tenkanen laulus ja kitaralla. Ja me oltiin mukana ja sitten tuli rukoushetki. No me mentiin Jorman kanssa sinne pulpettiin takaisin ja polvilleensa rukoiltiin siellä ja Eero sitten meni eri paikkoon ja tuli myös meidän kohdalle sitten. Ja kyseli sitten, että kuinka teidän on, että ja no mehän oltiin valmiita, kyllä, me lähdemme Jeesuksen luokse omaksi. Ja hän siunasi meidät Jeesuksen nimessä ja veressä, synnit kaikki anteeksi. Ja silloin lähdettiin ja se oli jotain, en nyt osaa oikein sanoa, mutta joku, olisikohan jo ollut 50 vai vuosi 1950 tai niillä vaiheilla jossain tämä oli. Ja me oltiin monta vuotta, me mentiin ja kokouksiin ja oltiin kokouksessa. Mulla oli sellainen vanha mandoliinikin, sitten semmoinen puolikupera. Siitä oli osa jo pois sieltä kukusta ja semmoinen. Ja minä halusin, että minäkin tuon siihen, kun se oli sellainen porukka kuin Niskoksen nuoret. Silloin siellä liikkui ja siellä oli Hirvikosken veljekset oli molemmat ja sitten niitä oli tyttöjä, Hirvikosken tyttöjä oli siinä samassa sitten ja se oli sellainen kuoro. Minä sinne kanssa yritin sitten mennä ja menin sinne ja rämpytin sitä mandoliinia siinä sitten mukana kanssa, että mä sain olla kuorossa mukana. Tämmöistä oli se ja me oltiin paljon silloin niiden nuorten takaa, kiinnien nuorten kanssa, niin kyllä me siellä mukana oltiin ja se oli sellaista, mutta se oli sitä jo vähän varhempaa, mutta se kylvö, mitä lapsena kylvettiin, niin se on äärettömän tärkeää. Mutta sitä tuli mulla mieleen niin se, että omakin kohtaloni tulin vasta 42-vuotiaana, ei 43-vuotiaana uskoon. Ja minun kaksi vanhempaa lasta oli jo silloin kerinnyt, että ne oli jo tässä 17, mikä poikakin oli, ja sitten tyttö oli siitä pari vuotta nuorempi. Ne oli ohittanut sen, ihan sen herkemän lapsuusajan, että sinne ei enää, niillä oli jo vastustusta, kun niille jotain puhui, niin ne vastusti. Ei se mennyt enää. Ja siinä on justiin, että ajattelin sitä, että näin kävi, että ne myöhään tulin uskoon ja nyt on lapset noin. Mutta kyllä ne siitä huolimatta, niin tuo ne tyttö varsinkin, niin se oli ne, että sillä oli niitä semmoisia kasetteja sitten sellaisia, joissa lauloi sellaiset nuoret sitten näitä hengellisiä lauluja. Ja he soittelikin niitä sitten meiltäkin siinä ja minä kuuntelin ja ihailin, voi että kyllä on komeita. Ja kun ne laulun ne tytöt niitä Kristoforos ja mitä ne oli sen aikaista niitä siellä. Mutta se, että on niin tärkeää se pienen lapsen
saada sinne se kylvettyä se sana, Jumalan sana. Se pysyy siellä itää sitten ajan kanssa. Ja tämä kallis kirja, joka tässä on, niin siitä se lähti tämä ajatus maailma pyörii ja sen takia minä tämän laulunkin tähän halusin, että on kallis kirja ja se on Jumalan sana ja se tekee oman tehtävänsä meidän sydämissämme ja sielun elämässämme, Jumalan sana. Minä täältä kyllä luenkin palasen tästä tätä tekstiä, mikä tässä sitten on. Kyllä se sama ajatus ja sama justiin on kuin mitä nykykäännöksissäkin on. Ei siinä mitään eroa ole. Vähän on sanamuodot sitten sellaisia, mitä on. Mutta se oli lapsielämää. Ja olen hyvin kiitollinen siitä, että sain silloin kuulla ja lukea sitä Roseniusta ja sieltä kuulla sitten ja omistaa sitä Jumalan sanaa. Se on valtavaa. Me myöskin olemme Jumalan lapsia. Niin kuin sanoin, ei ole vielä käynyt ilmi, mitä meistä tulee. Että me tulemme Jumalan kaltaiseksi, Jeesuksen Kristuksen kaltaiseksi. Ja sitten kun hän tulee, ja eikä hänestä, hän tulee niin kuin äsken laulettiin sitä laulua, että Jeesus saapuu ihan ja se on ihan tosi, että ei ole pitkä aika. Maailman tilanne on sellainen, että ei ole pitkä aika, kun hän tulee ja noutaa ensin omansa sinne kotiin. Ollaan valmiita, valvotaan, niin kuin Jumala saa sanoa, että olkoa valmiita, valvokaa, ja että olisimme puhtaat. Ja se on ainakin se, että kun on elämämme annettu Jeesuksen Kristuksen käteen, niin hän myöskin sitten hoitaa meitä ja pitää meistä kiinni. Hän ei kädestään sen jätä. Hän vie meidät perille asti. Minä luen täältä Jumalan sanalta äidin Raamatusta. Luin tätä joskus silloin pieni poikanakin, kun se on niin jännää luettavaa, kun se on kirjaimet ihan ihmeellisiä ja tommosia. Mutta kyllä mä siitä silloinkin selvää sain, että mitä siinä lukee. Mutta on se vähän tuosta joskus vaikea. Tässä on tämä, että siinä on Abrahamista ja sitten on sitten laista vähän ja kaikesta siitä. Tämä on tuo, mikä se nyt sitten oli, että oli Paavalin epistola galattalaisten tykö on tämä sana. Ja tämä on siitä 3. luvusta loppua ja sitten 4. luvun alkua täältä. Galattalaiskirjettä. Sanotaan, onko siis laki Jumalan lupauksia vastaan? Pois se. Kyllä, sillä jos laki olisi annettu eläväksi tekemään, niin tosin vanhurskaus tulisi laista, mutta Raamattu on kaikki sulkenut synnin alla, että lupaus annettaisiin uskon kautta Jeesuksen Kristuksen päälle uskovaisille.
Mutta ennen kuin usko tuli, olimme me lain alla kätketyt ja siihen uskoon suljetut, joka piti ilmoitettaman. Niin on laki ollut meidän opettajamme Kristuksen tykö, että me uskon kautta vanhuskaaksi tulisimme. Mutta sitten kun usko tuli, niin emme enempi ole sen opettajan alla. Sillä te olette kaikki Jumalan lapset, uskon kautta Jeesuksen Kristuksen päälle. Sillä niin monta kuin te Kristukseen kastetut olette, niin te olette Kristuksen päälle ne pukeneet. Ei ole tässä juutalaista, eli grekiläistä, tämä on kreikkalaista siinä käännöksessä. Ei orja, eli vapaa, ei mies, eli vaimo, sillä te olette kaikki yksi Kristuksessa Jeesuksessa. Mutta jos te olette Kristuksen, niin te olette myös Abrahamin siemen ja lupauksen jälkeen perilliset. Ja sitten 4. luvusta alusta. Mutta minä sanon, niin kauan kuin perillinen on lapsi, ei ole hänen ja palvelijan välillä eroitusta, vaikka hän on kaiken tavaran herra, vaan hän on esimiesten ja haltijain hallussa isältä määrättyyn aikaan asti. Niin myös me, koska me olimme lapset, niin me olimme vaaditut orjuuteen ulkonaisten säätyin alla. Mutta koska aika oli täytetty, lähetti Jumala poikansa syntyneen vaimosta lainalaiseksi tehdyt, että hän ne, jotka lainalaiset olivat, lunastaisi, että me hänen lapsikseensa luettaisiin. Mutta että te olette lapset, lähetti Jumala poikansa sen hengen teidän sydämihinne, joka huutaa, Appa, rakas isä. Niin ei silleen ole orja, vaan poika. Mutta jos poika, niin myös Jumalan perillinen Kristuksen kautta. Aamen. Tällaista tekstiä on tässä äidin vanhassa Raamatussa. Se on vähän sellainen, mutta kuitenkin asia on ihan se sama. Tässä on nyt, olen nyt tutkinut tätä lapsuuttani ja lapsuuttamme. Ja se on hyvä aina joskus muistella näitä ja teroitella sieltä vielä, että mitä on silloin lapsuudessa tapahtunut ja saada siitä sitten myöskin sitä siunausta, jonka Jumala antaa myös tähän vanhuuden ikään. Nyt on tullut vanhuus ja elämä on sitä sitten, että mennään päivä kerralla ja kiitetään Herraa aamulla ja kiitetään Herraa illalla, kun on saatu olla päivä jälleen täällä. Ja monta kertaa me siinä sitten myöskin, kun rukoilemme, niin sanomme aamulla, ehkä taisi olla tänäkin aamuna, että Herra, me olemme nyt vielä täällä maan päällä. Mutta kiitos, että olet meitä huomannut ja pitänyt huolta meistä. Mutta että mulle aamulla herää ja niin on hyvä kiittää Jumalaa siitä, että kiitos Isä, että sinä olet minusta huolta kantanut ja olet minua hoitanut.
Ja varmasti saamme uskoa, että ihan loppuun asti hän meitä hoitaa, kantaa ja vie ihan perille asti. Tämä ajatukset minulla oli ja nyt me sitten hiljennymme ja pyydämme, kiitämme taivaan Isää. Kiitos taivaan Isä tästä hetkestä, kun olemme saaneet olla sinun pyhän sanasi äärellä ja näiden ajatusten äärellä. Herra, kiitos, että sinä olet meitä kaikkia johdatellut eri vaiheiden kautta. Meillä on kaikilla ne oma tie ja oma polku, jonka olemme kulkeneet. Mutta me kiitämme siitä, että nyt olemme sinun tielläsi tänä päivänä. Kiitos Isä siitä, että sinä olet Jeesuksen Kristuksen antanut uhriksi meidän kaikkien koko maailman syntien edestä. Herra, ellet sinä olisi antanut uhria, niin koko maailma olisi hukkunut. Niin suuri on se uhri, jonka Jeesus sinä Isän edessä annoit, pyhän siunatun uhrin. Kiitos tästä hetkestä, kun olemme saaneet täällä olla, Herra. Auta, että me saamme sinun siunauksiesi alla kulkea yhä edelleen. Näinäkin päivinä ja Herra kiitos, että saamme muistaa niitä kansoja, jotka kärsivät tällä hetkellä. Herra, auta sinä, lähetä sinä apusi, Herra, jokaiseen sinne. Siellä on paljon sinun omia lapsiasi myöskin. Siellä Ukrainassa ja Herra, sinä tiedät ja sinä suojelet ja varjelet teitä siellä. Ja kiitos Herra, että autat, että se sota loppuisi. Kiitos Jeesus, suojele ja varjele myös Suomen kansaa. Herra, auta meitä, että me aina rukoilisimme oman kansan puolesta, niin kuin meidän vanha presidenttimmekin rukoili. Hädän hetkellä, kun kova oli hätä, niin sinä autoit, kun presidentti ja koko kansa vaipui polvilleen. Ja Herra, kiitos siitä, että yhä edelleen saamme pyytää kansallemme ja myös naapurikansoillemme, Herra, sinun siunaustasi ja apuasi, että saisimme vielä viettää rauhan päiviä ja rauhan vuosia. Kiitos, että saamme kaikki jättää sinun haltuusi. Jää meitä kaikkia nyt siunaamaan ja tulevina päivinä ja aina elämämme loppuun asti. Jeesus, sinun nimessäsi tätä pyydämme. Aamen.